Ja jatketaan edelleen suomalaisvärein. Tämä nuori herra on Matthias Versluis, seurana Espoon jäätaiturit ja valmentajana Virpi Horttana. Hän on hallitseva SM2 ja nyt tietysti Ari-Pekka Nurmenkarin ollessa loukkaantuneena niin tärkeä näytön paikka MM-kisoja ajatellen, joskus vaikka irtoaisiedustuspaikka aikuisten MM-kisoihin. Se edellyttää Matiakselta täydellistä onnistumista ja ennen kaikkea juuri tässä lyhytohjelmassa. Hypyyhdistelmä, kolmoistulppi, mutta toinen hypyistä jää kaksoiseksi. Tuo ensimmäinen tulppi oli aika hyvin liukuvasti alas tuleva, mutta ei vain saanut Matias tuota ponnistusta ajoittumaan oikein. Ja sitten yhdistävistä askelista kolmois lutz taakse ulkokaarelta. Alas tulla virhe, mutta kyllä tuo lutz tuolla kierrosten osalta kolmoiseksi määrittyy. Matiaksella on erittäin hyvä perusluistelutekniikka ja tuo askelsarjan toteutuminenkin on hänelle jo ilmaisullisestikin helppoa. Todella hyvä ote jäästä kaikkien käännösten ja askelten aikana. Matiaksella on ikä 17 vuotta ja hänet on jo valittu junioreiden maailmanmestaruuskilpailuihin, jotka käydään Minskissä helmi-maaliskuun vaihteessa. Mutta tietysti tämä siirtyminen aikuisten sarjaan ja ohjelman vaikeuttaminen, sitä on tehty ja se näkyy ehkä pienenä epävarmuutena sitten tässä kokonaisuudessa. Kyllä tuota epävarmuutta oli ilmassa, se täytyy sanoa, ja se näkyy nimenomaan pirueteissa. Piruetit eivät keskeytyneet pyörimään paikalleen, vaan pientä tuollaista hoiperusta oli. Tässä oli aivan mainio mahdollisuus hypätä tuo kolmois tulppi tuon yhdistelmään. Samoin kolmois lutz oli aika hyvin jo mallillaan, joten pientä haparointia, mutta kokonaisuus oli minusta jo kypsää Matiakselta, mutta hän tarvitsee tuon kolmoisyhdistelmän sinne maailmanmestaruuskilpailuihin junioritasolle. Siinä Virpi Horttana, Matthias Versluisin valmentaja, ja sitten saamme pisteet 50-37. Ne ovat Matiaksen ennätyspisteet kansainvälisellä tasolla ja hän menee tässä vaiheessa toiseksi. Sijoitus